tänä Art of Warsan shoot'em up vuonna 2007. Elokuvan budjetti oli 39 miljoonaa dollaria, vaikka tietysti box officea vain 26,8 miljoonaa säädettä. Tämä oli box office floppi. Nimittäin itse tykkäsin tästä elokuvasta. Säädettä en koskaan ikinä katsoa elokuvissa, nimittäin mulla ei ole mitään armata avistosta vuonna 2007, että tämän tyylinen elokuva tuli. Nimittäin kaveri kertoi mulle tästä elokuvasta, jopa näytti kohtauksia, että tästä en paljon heti sielläkin myyty. Mä olin, mun on pakko hommaa toi elokuva itselleni. Ei siinä kauan mennyt, kun mä löysin tästä suurin piirtein, onko tämä 3-4 euroa myynnissä. Prismas taisi olla. Mä olin sitten sanonut, ja lähti mukaan. Ja tykkäsin koko elokuvasta ihan alusta loppuun saakka. Vaikka tämä nyt ei ole kauhean pitkä elokuva, tämä on siis tunti 23 minuuttia pitkä. Vähän pidempi olisi saanut olla vähintään tunti 49 minuuttia, ellei jopa tunti 55 minuuttia, mutta tykkäsin tästä elokuvasta ihan alusta loppuun. Kunnon toimintaa, pyssy paukkuu, pikkusen vähän höystettyä huumoria. Mikäs siinä toimii minulle ainakin. Paul Giamatti on aivan loistava tässä elokuvassa paikassa kyllä. En olisi voinut itse kyllä kekata tuommoista, jos minä olisin voinut tämän elokuvan nimittäin. Mä olisin varmaan tietysti palkannut kovan ahman, niin kuin sitä paistaa tähän, mutta Paul Giamatti, loistava veto. Ja veikkaisin, että on varmaan elokuvan ohjaaja Michael Davisin idea, että hei, miten olisi Paul Giamatti. Nimittäin Paul Giamatti oli sanonut elokuvan ohjaajalle, ennen kuin se valitsi sen rooliin, kun ohjaaja jutteli sen kanssa, niin että silloin ennen kuin hänestä tuli kuuluisa Hollywood-tähti, niin se näytteli aika paljon sellaisia pikkusia niin kuin paiksen rooleja. Ja nyt hän on palannut sinne alkuun, mistä kaikki alkoi. Sanoi näin elokuvan ohjaajalle. Mutta elokuvan ohjaaja kertoo tuon tarinan tässä elokuvan kommenttiraidassa. Kommenttiraita oli kyllä ihan mukavaa kuunneltavaa kyllä ja alusta loppuun. Et se on niin kuin hienoa, että elokuvan ohjaaja kertoo ihan tasan tarkkaan, ihan alusta loppuun, miten tämä elokuva niin kuin tehtiin. Kyllä. Se oli paljon kerrottavaa kyllä itse asiassa. Vitoin sääli tietysti on, että se, joka on niin tuonut tämän levyn täällä Suomessa myyntiin, niin olisivat saaneet kyllä laittaa nämä suomenkielisen tekstityksen nimittäin tuohon kommenttiraitaan. Se nimittäin helpottaisi paljon niitä ihmisiä, jotka ei hallitse englannin sieltä todella hyvin, mutta jonkun verran ymmärtävät. Nimittäin tällä hetkellä on olemassa paljon niin kuin elokuvia, jossa on niin suomenkielinen tekstitys, kommenttiraita. Esimerkiksi Die Hard 4 on yksi niistä. Että olisivat saaneet kyllä laittaa suomenkielisen tekstityksen, mutta tässä on ne englanninkielinen tekstitys, kommenttiraita, joka on ihan hyvä asia. Että, no minua se nyt ei haittaa ollenkaan nyt, kun mä oon opiskellut englantia monta vuotta jo. Että se on melkein minun toinen äidinkieli, niin voisin sanoa näin, vaikka suomi on ykkönen jo. Mutta saisi kyllä enemmän tulla kyllä niinku uudelleen painoksia niinku tietystä elokuvista, jossa olisi niinku kommenttiraita tai laitettu suomen kielen tekstitys. Mutta se helpottaisi aika paljon niitä ihmisiä, jotka ei hallita englantia. Aika hyvä heitä tässä pääkannassa. Aset laulavat kuin Pavarotti parhaimpina päivinä. Kyllä. Niin lähellä taidetta kuin tässä kentässä voi päästä. Asettaa räiskintäviihteellä aivan uudet kriteerit. Kyllä, lukee tuossa valkoisella. Kyllä, on mahtavaa. Ja itse asiassa elokuvaohjelma Michael Davis sanoi, että siis, mistä se sai tämän elokuvan idean, niin se lähti itse asiassa Chang Yang Fatin Hard Boiled -elokuvasta. Se idea, että laitetaan vauva tähän elokuvan mukaan. Että just se kohtaus, missä Giant Fightin hahmo pelastaa sen joku vauvan sairaalassa muistaakseni. Mä oon nähnyt sen Hard Boiledin kerran vai kaksi kertaa noin suurin piirtein, koska mulla olisi joskus DVD:llä. Mä olin hito tyhmä, kun mä vaihtaa sen pois, kun mä kyllästyin siihen elokuvaan. Tässä on vaan hommata sen takaisin. Ja mä muistan sen aika hämärästi kyllä, että siis se koko elokuva, mutta se, tuossa sairaalakohtauksen mä kyllä muistan, missä pelastaa sen vauvan. Oliko niitä muutama vauva, kun niitä oli, mitä se pelasti. Mutta siitä se on saanut ideansa, miksi täällä laitettiin se vauva niin kuin juoneen mukaan.
minkä takia nämä murhaajat yrittää niin kovasti saada sen käsiinsä. Mm. Ja siitähän tämä niin kuin lähtee niin kuin telkun alussa, että Clive Owen niin kuin tehdä tämmöinen pieni niin kuin lähikuva, missä se istuu bussipysäkillä, syö porkkanaa ja muistaakseni taisi juoda kahvia. Ja sille mä niin kuin nauskin, että hyvä yhdistelmä, porkkana ja kahvia naama, mutta mikä siinä, mikä siinä? Pikkusen vähän niin kuin terveellisempi yhdistelmä sellaisella kuin taas Rutger Hauerilla tuossa saalistansa kahvia ja suklaata. Se on vaihe kyllä, mutta se oli kuin hyvä niin kuin se, että se alkuva, kun näytetään niin kuin Clive Owenista, kun istuu siellä bussipysäkillä ja syö sitä porkkanaa ja joo sitä kahvia, niin mä olettaisin, siinä kupissa oli sitä kahvia, niin se oli tehty sen takia, koska elokuvaohjaaja halusi niin kuin kunnianosoitusta niin kuin tälle Sergio Leonelle, kun sen elokuvissa käytettiin aika paljon toisen lähikontaktikuvia, niin siksi haluttiin tämmöinen elokuva aloittaa niin kuin ihan samalla lailla, että Sergio Leonin kunnioitusta, niin. Mutta ei nyt hassumpi siinä sillä vaikka, tämä nyt ei ole mikään länkkäri, mutta kumminkin hyvä kunnianosoitus Leonille, että mikä siinä. Ja sitten siinä alussa niin kuin suurin piirtein se Clive Owen ja hamoista, se bussipysäkillä, semmoinen odottava nainen menee sen ohi, sitten se katsoo sitä naista, niin kuin se on, ai jaha, okei. Sitten se nainen, Smith huomaa, että auto tulee sen naisen perään, ja sitten saa sen naisen kiinni, ja sitten Smith auttaa sen naisen pääsee eroon sitä äijästä, kun se menee sen äijän taakse, kun hän on juossut piiloon sitä äijää, niin se takaa ja saa sen naisen kiinni, mutta se Smith tulee sitten äijän takaisin, tunkee sen porkana sen äijän suuhun ja vie oikein lyö avokämmenen sen sisään, että sillä lailla se porkana tulee takaraivosta pialoon. Siisti kuolema, mikä ettei. Et siis, siitä se sitten alkaa niin koko helahoitoa, että Smith auttaa niin sitä naista niin sen synnytyksessä, että se nainen synnyttää sen vauvan ulos. Ja sitten totta kai se nainen kuolee ja Smith päättää sitten, että se ottaa sen vauvan mukaansa. Ja siitä alkaa se helvetinmoinen seikkailu, jossa on rosvo perässä koko ajan. Ja Smith vaan mitään muuta kuin suojelee sitä vauvaa. Ja se tarvii sitten totta kai tuon Monica Bellucci'n aamon mukaan sen takia, koska jonkun täytyy ruokkia sitä vauvaa. Vauva tarvii maitoa, niin siksi sen takia. Löysin muuten tietoa elokuvaohjaaja Michael Davisista, nimittäin se on ollut aika muutamassa niin kuin Hollywood-elokuvassa niin kuin storyboard artist roolissa, nimittäin se oli Teenimutantin kilppari kakkosessa, storyboard artist. Sitten se oli myös Brendan Fraserin elokuvassa California Man, eikä siis englanniksi Encino Man elokuva. Ja tämäkin pärjäs paremmin box officeissa kuin taas Suomessa. Nimittäin tämä taas muistakin ihan box officeissa 40 miljoonaa, jos mä nyt oikein katon. Ja sitten tämä elokuva. Tässä elokuvassa oli myös storyboard artist roolissa elokuva, siis Michael Davis. Että on se nyt muutaman kerran nyt ainakin Hollywoodissa työskennellyt joo, mutta päänsääntöisesti on ollut yksityinen niin elokuvaohjaaja, eikä independent. Eikin ole loistava kohta tässä elokuvassa, kun Mr. Smith pelastaa sen vauvan uudelleen. Ja sitten Paul Giamatti hahmo tulee sanalle työkaverille, ollaanko me oikeasti noin surkeita vai onko hän oikeasti noin hyvä? Hyvä heitto. Aivan mahtavaa. Niin kuin olen monesti sanonut mun videoissa, jos yhtäkkiä vilahtaa niin kuin WWE-painijoita, niin kaikkia sen tietää, niin minä olen WWE-fani. Olen ollut jo monta vuotta ja silloin 80-luvulla mä yritin katsoa WWE:tä aina silloin, kun mä olin isovanhemmilla yökylässä. Silloin tutustuin, silloin suosikin, niin oli Hulk Hogan. joo, olin Hulkamania. Fani joo, mutta en mä enää ole. Ja kunnes sitten mä satun näkee Hulk Hogan ja tämä Ultimate Warrior-matsi. Myös toinen Ultimate Warrior-fani.
sen jälkeen sitten Bret Hart-fania. Silloin. Niin tota, kuinka paljon minä tykkään niin kuin elokuvasta, jossa niin kuin vilattaa jonkun verran painijoita. Ja tota, tässä elokuvassa itse asiassa oli yllätys, että tässä vilati jo yksi WWE-painija, nimittäin Jay Rizzo oikealta nimeltä, mutta sitten WWE-taiteilijan nimeltä, siis Christian, vilataan tässä elokuvassa. Siinä kohtauksessa, jossa Mr. Smith menee tapaamaan tota, niin sitä senaattoriehdokasta, niin Jay Rizzo on siellä lentokoneessa yksi senaattorin tota, ehdokkaan, siis noita henkivartioista. Se huomaa aika nopeasti, kun se vilahtaa sen kohtaukset. Se on ensimmäinen niistä sen senaattoriehdokkaan henkivartioista, joka taas sen esille voi osoittaa, missä Smithia se on. Sääli, että Christianilla oli hyvin pieni rooli, nimittäin se on vähän isompikin rooli olla. Kiitos sääli, mutta Christian ei nyt ole mikään näyttelijä, että se on WWE-painija, mutta ei enää tällä hetkellä WWE-painija. Se on nyt WWE-in, siis tota, paikallisella kilpailija, siis tota, AEW, eikä Elite Wrestling-organisaation töihin nyt sitten. Eli piti paskia aina saatan, että mä vihastan organisaatioon niin kaiken. Elite Wrestling saatan tyyttää koko ajan aina pistää kampoihin WWEille, että he olisivat isompi organisaatio. Ja on ne kyllä isoja, ei siinä mitään, vaikka niillä on rahoittajana takana Tony Khan. Joo, mutta WWE on aina se ykkönen kyllä ehdottomasti. Alkaa taas menee tämmöisessä samanlaisessa niin sodankäynnissä, mitä WWE oli silloin 90-luvulla. WCW vastaan silloin, kun WCW opisti vielä Ted Turner. Mutta nykyään WCW omistaa Vince McMahon, kun Vince hän osti sen organisaation vuonna 2000. Joo. Ei kun vaikka se 2001. No kumminkin nykyään se on WWE-omistuksessa. Voi vielä jossain kohtaa käydä niin kuin tolle AEWlle, eli All Elite Wrestlingille samalla lailla, jos ei rupea organisaatio loistamaan. Miksi minä valitsin tämän arvostelun, niin mä tuossa mietin hetken aikaa, että siis mikä voisi olla semmoinen, että mä arvostelun vähän aikaa. Kun mullahan on tietysti olohuone tänään elokuvia, mä kävin hyllyjä läpi, sitten mä yhtäkkiä tämä tuli eteen, mä sanoin, miksei, tämä rupesi yhtäkkiä kiinnostaa. Nimittäin kun mulla oli vaihtoehtoja, nimittäin mulla oli siis Street Fighter, sitten oli tota, Van Damme näki kuolema, mutta ne tulee jossain vaiheessa sitten, mutta tuleeko nyt sitten lähiaikoina, niin se jää nähtäväksi, joo. Mä en vielä lupaa yhtään mitään, mutta siis, tota, joo. Se on vähän niin kuin mielialasta kiinnostaa sanoa näin. Et alun perin mä menin se vetää äkkikuolemaan, mutta tämä tuli sitten, tämä rupesi kiinnostaa niin katsella pitkästä aikaa. Nyt tämä on katsoa tämän pitkään aikaa, vasta kun nyt. Että. Ja meinasin itse asiassa mennä ja tota, noin, hommata tämän Blu-rayille, mutta sitten kun mä näin paljon Blu-ray, niin kuin siis postitusinta oli, mä ajattelin, että joo, ei kiitos. Taidaan tyytyy DVD, kiitti vaan, mutta ei kiitos. Niin, että tämä olisi mennyt suurin piirtein niin 8 euroa, suurin piirtein koko ajan vahvata Blu-rayina, että joo, ei. Blu-ray-hinta oli hyvin halpa, mutta postitus oli aika saatana suolainen. Niin sen takia päätin, tyydyn tähän DVD:hen, nimittäin Blu-rayssa oli samat asiat, mikä DVD:ssä, samat niinku, ekstrat, niinku, että siis ohjaajan kommenttiraita. Sitten on Ballad of Bullets, Making of the Shoot 'em Up. Sitten tota, koosteen Animatics ohjaajan kommentein. Sitten poistettuja kohtauksia ohjaajan kommentein. Plus trailereita. Aika samat oli niin kuin Blu-rayissa. Niin tietysti jo uudemmat on, että mulla tietysti, että ota se Blu-ray, upea grafiikka, mutta mulla on ihan sama. Että siis tota, omistanko DVD vai omistanko Blu-ray, nimittäin mulla grafiikka on ihan sama. Nimittäin on mentävä niin kuin rahapolitiikan mukaan, paljon kun on sitä rahaa, tai paljon kun on valmis käyttää sitä rahaa. Nimittäin, koska asun yksin, niin tota, täytyy myös ruokkia itseäni, niin täytyy ruokkia myös mun kissaakin niin sen takia. Nimittäin se raha ei saada mulle taivaasta tai kukaan ei tiputa sitä postiluukusta. Että, se on, että on ajatella järkevästi, pakko ajatella joo.
elokuvan siis IMDb-sivuston trivion puolta löytyy hyvin huvittava tieto, mitä mä en tiennyt, että voiko nyt olisi näin tehdä. Nimittäin tämä vauva, joka tässä elokuvassa esittää sitä Oliveria, niin se valittiin itse asiassa tämän elokuvan sen perusteella jo ennen kuin se oli syntynyt jo. Joo, näin ainakin lukee trivioissa puolella, että Baby Oliver oli se valittu tuo rooli jo ennen syntymää. Okei, selvä. Joo. Kyllä. No. Mutta joku nainen on synnyttänyt kaksoispojat ja se toinen niistä poisti sitten pääsi tähän elokuvaan, että se oli valittu jo ennen kuin tuli maailmaan. Myös se triviasukulla sanotaan, että Monica Bellucci itse duppasi itsensä Italian versioon, kuten myös Ranskan versioon. Monitaitoinen nainen kyllä jo. Joku on myös triviasupolla kirjoittanut, että montako asetta, niin kuin siis Mr. Smith, eli siis Clive Owen käyttää tässä elokuvassa 18 eri asetta. Ja tässä elokuvassa on niin 200 erilaista asetta. Oho. Mutta 18 käyttää kumminkin. Ne on niin suurimmalta osalta niin käsiaseita, mitä se käyttää tässä. Hieno homma jo. Käsiasessa on paras puoli, että ne on pieniä. Niitä on helppo käsitellä jo. Ei tarvitse kantaa paljon. Jo muutenkin se on niin hienoa, kun sen hahmo oli niin tässä elokuvassa nähtävästi tarkka ampuja. Nimittäin kun se ampuu aika hyvin niin käsiasolla. Aika tarkkaan kyllä. Et tämä oli niin kunnianosoitus periaatteessa niin kuin John Woon elokuville myös, ja myös Chow Yun-fatille. Nimittäin mulla tuli ihan mieleen, että toi Chow Yun-fatin tämä peli Stranglehold, kun mä katselin tätä elokuvaa, että voi hitto, eikö se oli mennään hyvä peli silloin aikanaan. Olisiko se ollut jotain 2005-2007 välillä, kun se tuli ulos. Mulla oli silloin Xbox 360 ja mä pelasin sitä aika paljon. Se oli niin mahtavaa, kun se pystyi heittäytymään samalla lailla niin tässä elokuvassa. Heitäytyi pöytien päälle ja ampuu samalla rosvoa ja se oli mahtava peli kyllä kerta kaikkiaan. Se olisi kyllä hienoa, kun ne remasteroisi sen peli ja toisi nykypäivän konsolen. Se olisi kyllä upeita kyllä jo. Nyt minun suosikkikohtaukseni, niin se on ehdottomasti se kohtaus, jossa Mr. Smith menee sinne rakennukseen, jossa on tämä asevalmistaja, Hammerstone vai mikä helvetin se sukunimi nyt oli. Mä en saa heti sitä mieleen, jossa se äijä on, jota esittää tässä elokuvassa Steve McCurry, joka on tuttu esimerkiksi niin Paris 23:sta. Niin se on niin kuin yksi noista vihollisista ton Paul Giamatin lisäksi, että kun tämä Mr. Smith rupesi ja se asetteita ampuu niitä turvamiehiä, se on varin monella eri aseella, pumppua lukella, konekiväärillä, pistolla, se on mahtava, kun se vie asetta niin ansanille ja kaikille rosvoille, se on mahtava, aivan mahtava. Riviosuuspuolella joku sanoi, että minkä takia Mr. Smith oli niin kuin siis Clive Owenin nimi tässä elokuvassa, niin väitetään, että se olisi johtunut sen takia, kun Churchill Leonis paketti Western niin trikologian takia, mies ilman nimeä. Jos mä nyt oikein muistan, niin Clint Eastwood ei tainnut käyttää Mr. Smith nimeä siinä elokuvassa ollenkaan. Mä en muista, mikä se oli ensimmäisessä elokuvassa, mutta minun suosikin, niin siis tämä vain muutaman dollarin tähden, niin siinä se on Manko, on se Clintin nimi siinä elokuvassa. Mä en muista, mikä se oli hyvät paat ja rummat elokuvassa, en todellakaan muista, mutta mulla on kaikki kolme legendaarista, siis klassikko länkkäriä itselläni, joo, totta kai. Löytyy jopa tämäkin klassikko Leonin elokuva, eli Huuliharkkukuosta löytyy omasta kokoelmasta. Nimittäin tämä on aivan loistava Charles Bronsonin
länkärielokuva ehdottomasti. Joo. Mutta nyt sitten tota, minun tähtiarvioinnin tälle elokuvalle, niin mä annan tota, sen täydet 5 tähteä. Vaikka oli box office pettymys, mutta se ei haittaa minua. Nimittäin jos minä nautin tästä elokuvasta tällaisena kuin tämä on, niin tulee saamaan se täydet 5 tähteä. Jos tämä viihdytti minua, kyllä tulee saamaan se täydet 5 tähteä. Et sääli niitä ihmisiä, jotka eivät välitä tästä elokuvasta, mutta minä välitän. Ja se on se, mikä on minulle hyvin tärkeää. Kyllä joo. Mut joo, painakaa tykkäysnappulaa, jos tykkäsitte tästä arvostelusta, heitin pakko ohjata. Mitä sitten tulee seuraavaksi, en osaa sanoa. Tuutte sen näkemään sitten maanantaina. Se on moro.